Aina silloin tällöin käy niin, että luonnossa olevien eläinten lapset eivät pärjää ilman ihmisten apua. Tällaiseen tilanteeseen jouduttiin Alavieskassa, missä 5 oravan poikasta jäi orvoiksi. Tänne ne kurret tuonne tekivät pesää ja me ei ollenkaan tiedetty, että siellä vauvoja on ja tämä emo niin tuonne ammeeseen hukku. Sitten seuraavana päivänä huomattiin, että siellä onkin poikasia. Tässä vaiheessa Borenin perheen ei auttanut muuta kuin alkaa oravalasten otto vanhemmiksi. Onko täällä äitin kullat herännyt? Jo, onko? No niillä on hirveä nälkä. Rakkaat lapset, ei tänne. Ensin me syötettiin ihan sylissä. Silloin kun ne alkaa syömään kiinteitä, näin mä ajattelin, että sitten viedään tuonne latoon tämä koko höskä ja pikkuhiljaa niin päästetään niitä sinne vapaaksi ja uskoisin. Sitten kun lähtevät maailmalle, niin lähtevät? Niin lähti, joo. Ihan vapaasti sitten vaan nyt pissalle. Kun on syönyt, niin ne tekee tänne ja sitten mä vaan vaihan nuo paperit ja pesen tämän. Ja kun munamaidot on nautittu ja päiväpissat pissattu, on päiväunien aika. Joo, lapset on rauhoittunut. Samanlaisia kuin ihmisvauvat. Kertakaikkisen hellyttäviä ja kilttejä. Olivat.